Tiimityö on yksi tärkeimmistä asioista työyhteisössämme, että ilman sitä niin ei mikään asia etene tai onnistu. Nimeni on Henri Korppalainen, työskentely Outokummetalla 9 vuotta ja työtehtävä on Hitsamon työjohtaja. Päivittäiseen työnkuvaan kuuluu meillä täällä työjohtajana niin aikataulujen seuraaminen, laatu- ja työturvallisuusasiat. Niiden kanssa suurin osa aika menee työskentelyssä. Työpäivästä tekee mielekkään hyvät työkaverit, töiden laaja vaihtelevuus ja erilaisten ongelmien ratkaisu. Töihin on aina kiva tulla ja etenkin mielekäs työympäristö ja työympäristöstä parhaimpana ne työkaverit. Ylpeyttä koen työssäni, jos joku pitkäaikainen ongelma saadaan ratkaistua tiiminä. Tiimityö on yksi tärkeimmistä asioista työyhteisössämme, että ilman sitä niin ei mikään asia etene tai onnistu. Omaa osaamistani olen päässyt kehittämään työssäni muun muassa kansainvälisen hitsausneuvon koulutuksella ja työjohtajan erikoisammattitutkinnolla. Meillä Outokummetalla yritys tukee työntekijöiden kehittymistä erilaisilla koulutuksilla. Kaikki riippuu omasta halusta kehittää osaamista ja edetä uralla. Esimerkiksi yritys tuki minun kouluttautumista hitsaajasta työjohtajaksi. Näen metallialan tulevaisuudessa yhä enemmän robotisointina ja sitä kautta henkilökunnan kouluttamisen tärkeys lisääntyy, kuten meillä on nyt panostettu uusiin robottikeskuksiin, joihin ollaan koulutettu sitten työntekijät. Työmatkaa Outokumpuun esimerkiksi Joensuusta kestää 30 minuuttia. Se on hyvä aika esimerkiksi rauhoittua. Itse kuljen joka päivä ja en ole ikinä kokenut ongelmaksi. Meille Outokummetalle kannattaa hakea töihin, koska täällä on hyvä työympäristö olla, koulutusmahdollisuudet, ammattitaidon kehittäminen on ensiluokkaista.